Isabella tekee kaiken omalla tyylillään. Kuten aina. Kiitos vaan, mutta kyllä mä selviän näistä itsekin. Kun meillä päin miehet aina laittaa kiinni suksia siteet. No niin, kiinni on ja pysyy. Kiitos. Ollaanko me valmiita lähtöä? Joo, hetikin toi meidän suurpujottelija saadaan kans mukaan. Taitaa olla ensimmäistä kertaa suksilla. Shh, ettei se kuule. Menee hyvä tunnelma pilalle. Ja puhuuko täällä joku tunnelmasta? Mulla on vähän sellainen tutina, että tästä päivästä tulee täydellinen. Olisiko tässä hyvä taukopaikka? Mitä, eikö me mukaan tämän pidemmälle mennä? Mä en tänne jaksaa ilman tankkausta. Kyllä mullekin eväs maistus. Oli se vaan hyvä, että lähdettiin. Täällä sitä tuntee elävänsä. Täällä riittää raitista ilmaa ja taivasta ihan äärettömyyteen asti. Kyllä täälläkin joku väristelijä on. Eiköhän me oteta iloiselle hiihtoretkelle. Hip hei! Jaha, sieltähän ne meidän evätkin tulee. Reppu auki, meillä on nälkä. Kukaan ei syö yhtään mitään ennen kuin aperitiivit on juotu. No niin, siinä kuulit Ismo. Skumpat jakoo. Mitä vai onko arvonleidi liian uupunut juomaan kuohuvaa? En todellakaan. Kunhan nyt vähän rentoudun. Tulkaas tänne, kun tätä vielä on tässä. Mitä jossain varmaan? Mä menen pakkaseen. Madame. Ootko se kovakin kalamies? En. Joskus on jonkun sintin saanut narrattua. Todellisuudessa mä en oikein tykkää olla toimettomana. Ja tää kalastus, tää on hyvä syy laiskottelulle. Mutta mä nyt tässä vaan istun ja sä seisot. Ei, kun istut siinä vaan. Sinähän sitä tarvit, kun kalastat. No hyvä on. Mutta sillä ehdolla, että sä tuut istuu mun syliin. Saako olla? Kiitos, meillä on kyllä kaikki hyvin. No, eiks kukaan muu enää ota lisää? No kiitos vaan, mä keskityn mieluummin tähän syömiseen. Mä yritän pysyä siinä kunnossa, että mä pystyn hiihtämään vielä takaskin. Murtomaa hiihto. Maailman junttimaisin liikuntamuoto. Oho. Kuule, annapas Juntille vaikka pusu. Ei tainnut olla kalat oikein syönnillään tänään. No ehkä tää ei kuitenkaan ihan hukkareissu ollut. Mä sain ainakin mieleisin saaliin. Niin minäkin. Hei kyyhkyläiset, jatketaan matkaa. No, Hyökkää kimppu ja suskalla. Myönnähän jo häviös. Mikä häviää? Nyt anna olla. En ikinä.
Tarvitse apua sen siten kanssa. Mä en tajua, kuka idiootti nääkin on taas keksinyt. Hei, mitäs toi yksi meinaa? Hei, pysyisit vähän aikaa aloillas. Jarruta! Hullu! Ismo! Varo! Ismo! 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 Ilta. Ilta. Tervetuloa. Yksityiskabinetti. Mä halusin varmistaa, että me saadaan olla rauhassa. No mitä yllätyksiä sulla on mulle luvassa? Kaikki aikanaan. Sitä ennen mä haluaisin nostaa maljan. Sinulle, meille ja tälle illalle. Toivottavasti siitä tulee ikimuistoinen. No niin. Eiköhän me sitten aloiteta. Tutkimalla näitä. Kiitos Antti kaikesta. Tästä illasta ja siitä, että sä oot pysynyt mun rinnalla kaikesta huolimatta. Jos multa kysytään, niin mä voisin jäädä sun rinnalle koko loppuelämäksi. Voisitko? Mun täytyy kysyä sulta jotain. Sinä ja minä ollaan koettu paljon. Ja on oikeastaan ihme, että me ylipäätään ollaan yhdessä. Mä haluaisin jatkaa vielä sitä ihmettä. Katariina. Tulisitko sä mun vaimoksi? No totta kai. Katariina. Katariina! Antti taas terve.
Laittakaa partio tulemaan. Mun naisystävä on kadonnut. Oletteko aivan varma, että täällä on ollut ketään muita? Kyllä. Missä helvetissä se on? Täältä ei päästetä ketään ulos ennen kuin kaikki on kuulostettu. Joku on varmasti nähnyt jotain. Ja tutkikaa tarkasti kaikki uloskäynnit. Selvä. Mitä täällä on tapahtunut? Miksi täällä on poliisi? Missä Katariina on? Miten sä tänne tulit? Onks Katariinalle sattunut jotain? Antti vastaa. Katariina on ilmeisesti kidnappattu. Mitä? Multa iskettiin tajukankaalle, mutta mitä ei varastettu. Ei edes tätä. Mut Katariina sen sijaan on poissa. Katariina on siepattu. Miten tällaista voi tapahtua Suomessa? Tietäisit vaan. Sä et siis on nähnyt tai kuullut siitä mitään vai? Voi hemmetti. Ihan kun sille olisi muutenkin ole tarpeeksi rankkaa. Just päässyt mielisairaalastakin. Miten sä osasit muuten tulla sinne ravintolaan? No satuin vaan kävellä sen mestoon ja ihmettelin, kun kyttiin valu sisään. Vai mitä sä yrität vihjata? Ei mitään. Hei, sinun syyttäisiin ihan vaan ittees. Mitä annat jonkun kidnappata se ihan sun nenä edestä? Eikö teidän pitäisi keskittyä Katariinan etsimiseen? No pitäis, koska joku hullu vei sen. Enkä se todellakaan ollut minä. Outoa. Tää on se sama käsiala kuin niissä aiemmin uhkausviesteissä. Tämä ei ole vielä ohi. SP. SP. Sara Polvijärvi. Katariina ei olekaan siis vainonnut itteensä. Se on koko ajan ollut Sara. Se ei voi olla mahdollista. Mitä tää sit tarkoittaa? Siis mitä ihmettä? Halo! Hei halo, onks täällä joku? Pitkästä aikaa. Hei rakas. No niin, hyvä kun soitit. Ei ehditty kävellä kauan pitkälle. Mitä Petteri sanoi? Se soitti ihan muusta asiasta ja ne ei ole kertaakaan puhunut mistään kyläilystä. Eli Severi valehteli taas. Nyt sä seikkailet edes missä. Et sä epäily mitään. No mitä me nyt olisi voinut epäillä? Se ei käski mut lähettää se matkaan. No mihin se oikein meni? Koitetaan katsoa tästä puhelimesta. Tästä nimittäin näkee, kelle se on soitellut. Täällä on pari samaa numeroa, mutta ei tässä ole mitään nimeä. Ota vaan koksi jotain viestejä. Onko se mitään? Odotan hyvää. Joo, täällä on joku viesti tuntemattomasta numerosta. Odotas vähän sellaisen. Hei! Voi voi! Mummilla on ollut niin kova ikävä sua. Niin mullakin sua. Mutta nyt me voidaan tehdä se kaikkien aikojen huviretki. Mä näen sun koulun edessäni matka mummolaan voi alkaa. Anni on kaapannut Severin. Sä oot jo niin iso poika, että sä voit mennä etupenkille.
Ja turvavyöt laitetaan sitten kunnolla kiinni. Oletko sä valmis? No joo, mennään. No mennään. Entäs me ei ehditä ajoissa? No Anni vie Severin eikä me nähdä sitä enää koskaan. Ei se nyt Severi aio satuttaa. Se ämmä on niin sekas, että siltä nyt voi odottaa mitä tahansa. Hei, mun mielestä nyt kun mennään tosta eteenpäin ja sitten käännytään oikealle, niin sen korttelin takana pitäisi olla se... No tosta menet eteenpäin ja käännyt oikealle. Mikä? No se Severin koulu! Joo, mutta kun mä näen mitä koulua! Ei, se on tuolla, Severi on se kyyttä! Joo, okei, joo, mä käännyt. Se pääsee karkuun! Käännyt tossa noin. Kaasua! Ei oo mitään hätää. Mihinköhän se hävisi? Kääntyköhän se tosta äskeisestä risteyksestä? Soita poliisi. Hei, kuulit sä? Ei, se on tuolla. Se on tuolla ton asuntoauto edessä. Tuolla. Mä näen sen. No voi hemmetti! Lopeta sä hermostutat sen. Hullu! Sä tapaat meidät! No tuo ajaa, tiedät miten ajetaan. Hei, nyt on tyhjä. Nyt kaasua, me ohi siitä nyt. Okei, joo. Samari, kulkit jonnekin. No se on siinä. Se ei lähde enää mihinkään. Se on kiinni. No niin, katsotaan miten käy. Valot vaihtuu. Annin on pakko pysähtyä. Selvä karkka. Hieno auto, aina sinne ja näin me ajellaan. Mutta minne, vaikka sinne, missä tiemme mummolaan. Voi herran jumala, onkohan se poikaparka ihan hädissään? Tänään ihan pakko pysähtyä kohta. Jos ei tarvitsisi pelätä Severiä, mä kiilaisin tuonne. Pysyt nyt vaan perässä. Joo. Miksi me mennään näin kovaa? Joo, nopsemmin ollaan mummolassa. Anni! Pysähdy! Severi! Ei se kuule. Äiti, isä ja Jonatan on tuolla. Kun me vietiin kiinni. Anni, pysäytä! On äidin luokse. Anni, pysäytä! Mä haluan enää mummolaan. Mä haluan äidin ja isän luokse. Kulta, älä nyt vaan olet, ei mitään hätää. En halua mummolaan. Voi lapsi, kulta, ei tässä mitään hätää ole. Mä haluan äidin ja isän luokse. Mummolaan mennään. Voi Severi, kulta, rauhoitu nyt, Hemmetti.